tälleen meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja Ingun Laitila Kengi ja tervetuloa uuteen videopariin tai mitä aina on, että käydään katsoa uutta käppää. Joo. Näin on. Mä en nousta heti sängystä ylös ja lähden katsomaan. Mutta käyppä jo. Tässä sinä nyt mennä katsomaan. Et. Joo. Äiti pisti eilen pyörälukoon avaimeen ja pääsee pyöräilemään. En tiedä, pyöräilemään enää tänä vuonna, mutta katso sitä ensi kesän sitten. Joo. Ajattelin mennä fiilistele hetken aikaa sinne. Näin on. Joo. Tänne tulee hirveästi videoita tosta nykyisestä kämpässä sitten tehtyä. Ehkä jos kerkin tämän matkan jälkeen. Äiti ei tiedä mihin aika. Nyt on emut ja tavarat. Ai että vähän jännittää se muutto kyllä. Mut kai se hyvin menee. Aamuyskä. Joo. Joo, en eilen sitten ehtinytkö mennä katsomaan kämppää, vaikka mä luulin, että nyt ei mennä katsomaan kämppää, mutta ei. Että joo. Joo. Tänä illalla tulee sit live uudessa asunnossa sinne. Että joo. Se on sitten moro. Tilaa kanava Otteen muistoksi.